Se oli hyvä laukaus, mutta olisi varmaan Sekkosen kyllä tuo pitänyt ottaa. Joo, se näyttää kyllä helpolta, mutta liekö käynyt sillä tavalla, että vähän muutti suuntaa. Muuttaa suuntaa puolustajan luistimesta ja yllättää Seppäsen aivan täysin, mutta tässä nähdään, kyllä kiekkoa kannattaa toimittaa maalille. Tää on vaan heitä maalintekopeliä. Toinen pyrkii estämään sitä, mutta tästä vaiheessa nyt se meni sitten puolustajan luistimen kautta, mutta tällaista. Tää on kyllä. Siihen se ottaa kyllä osumaan, joten otetaan sen verran takaisin.